Meidän perheen joulu. Aattoaamuna isä herää varhain. Isä tekee perheelle riisipuuroa aamupalaksi. Isä laittaa puuroon yhden mantelin. Se, joka saa sen, voi avata yhden lahjan. Aamupalan jälkeen minä kannan kuusen sisään. Meillä on joka joulu aito havupuu. Yhdessä koristelemme puun. Meillä on paljon erilaisia koristeita. Sitten menemme yhdessä ulkoilemaan, tervehdimme naapureita ja toivotamme hyvää joulua. On mukavaa, kun jouluna on lunta. Kun tullaan kotiin, laitan saunan lämpiämään. Kesällä tehty vihta sulatetaan saunomista varten. Ensin lapset käyvät saunassa ja sitten vanhemmat. Saunan jälkeen aletaan laittaa jouluruokia tarjolle. Yleensä ne on tehty aikaisemmin valmiiksi. Jouluateriana on joulukinkkua, kalaa, laatikkoruokia ja rosollia. Jälkiruokana on joulupipareita, juustoa ja hedelmiä. Jouluaterian jälkeen avataan lahjat. Joskus joulupukki ei ehdi paikalle ja silloin perheen pienin jakaa lahjat. Illalla katsotaan jouluelokuvia, jutellaan ja herkutellaan. Lapset saavat valvoa myöhään. Joulupäivänä käydään kirkossa, ulkoillaan ja käydään tapaamassa sukulaisia ja ystäviä. Joulun kolmas juhlapäivä on tapaninpäivä. Silloin jo alkaa arki pikkuhiljaa. Kaupoissa alkaa alennusmyynnit. Nyt odotamme uutta vuotta.